kaikki! Täällä on Svanska Pet Shops ja tässä videossa... Mikä toi ääni? Ottakaa hetki. Eli siis varmaan luitte tästä otsikosta, että tässä menee tommonen uusia petsejä. Jep. No niin, nyt ne tulee sitä aika nopeasti, koska mä nyt pitinkään haluun näytellä tai niinku esitellä itseltiin. Tässä on tällainen ja tässä on tossa vähän tollasta ja joo. No ensimmäinen tällainen puppu. Tällainen söpökissa. Sitten tällainen siili, millä on karoset hiukset. Onko se täällä joku maski? Sitten tällainen puku, en muista näitä nimiä. Sitten tällainen tosi söpö possu. Ja sammakko, koska mä keräilen sammakkoja. Sitten tällainen ihana pölli, jota mä oon halunnut koko elämäni. Joo, sitten tulee seuraavat. Näitä on ihan hirveästi. Tuo näkyy. Linketään sinne päin. Näkyy vieläkin. Noin. Tällainen. No. Mikä näkyy? Noin. Tällainen kenguru. Sitten hiljaisuus. Tällainen hieno joutsen. Ja ne kaikki on tosi hyväkuntoisia. Ja se oli tästä laadusta ja valostuksesta. Tällainen lintu. Tällainen tikka. Sitten tällainen koira. Mä pistin tälle tämän päälle, koska se näyttää hienolta. Täällä on vähän kulmainen, ei saa. Tällainen bulldogin näköinen koira. Bulldogikoira. Sitten on tosi söpö pikku pupu. Ette varmaan näe sitä hirveän hyvin. Sitten vähän valoa. Noin, tällainen. Se oli nämä mun kynnet, mä näytin lakkaa niitä. Tällainen pupu. Sitten tällainen sammakko. Ja se on kuten tällainen. Sitten koira. Tällä kertaa on tällainen. Tällainen koira. Jolla on koru, koska tää on mun lemppari. Se on niin ihanaa. Sellainen tosi ihana pöllö ja kala. Sitten viimeiset. Perhonen. Koira. Just. Kissa. Koira. Ja kala. Viimeisellä pitäisi olla yleensä joku eeppinen, mutta mulle tuli kala. No, kiitos kun katsot tämän videon. Ja ei mulla muuta. Nähdään seuraavassa videossa. Moi!